No niin, ajellaanpas taas. Vähän reikäpäisemmin. Sikäli mikä täältä löytyy joku muukin tien päältä. Näyttääkö kovin tyhjä? Ei tuolla mennä. Tarkoitus ajaa vähän reikäpäisempi, mutta silti suurin piirtein sääntöjen mukaan. Pitää mennä tuonne motorveille. Sitten me päästään vielä kääntymään sinne. Seuraan passattia nyt vähän aikaa ja se tietää sitten mihin se on menossa. Tie on auki. Samoin urku. Ketkään soitellakaan. Lada kiertää. Vittu sen Petras kanssa. Tuo nyt siihen väliin. Helvetti mennä. Tuolla ohituskaista, niin on niin saman tien. Kaadupohjaa. Tule nyt sitten vittu siihen eteen. Mitä nyt seistää? Come on, kuka ei mennyt mihinkään? Ne sammukin. Saatana.
Ei helvetti, tää kukaan ei mene mihinkään. Miksi ne ei mene? Tässä on mitään syytä, miksi kukaan ei mene. Päästäkö mistään välistäkään hujahtaa? Pitäisikö tosta välistä? Nyt on kyllä liian tiukka toi. Oi saatana. Joututtiin nyt kyllä aika pahasti. Ei tämä vieläkään. Ei, mikä tuli että? Wow. Nyt se sit kulkee, kun mä tulin pois sieltä. Onks se vielä siellä vielä se? Mikäs tuolla on? Aha. Nyt meni kyllä parkkiruutu. Oo! Ei sinne saa mennä. Perkele. Älä tuu sieltä. Voi jumalauta siihen eteen sitten. Ei perkele. No mikä nyt on? Mä oon väärä vai? Joo. Mä en Jartsalle hakee tota. Tai sen Jartsalle vaan tuolta. Paketti, auto tai tommonen kuormuri. Jartsa muuttaa, niin tota. Saatana. Idiootti käveli eteen. Jartsa muuttaa, niin tota. Laitetaan auto ja hoidetaan homma. Vyö ja valot päälle. Käsijarru pois ja taas vähän taaksepäin tätä kuvakulmaa, niin nähdään tuo peili kunnolla. Aha, jumala kautta tuhatti kohi kovaa. Okei, tässähän Jartto. Hakusessa olet jossain. Mitäs jäi se seisomaan tuohon? Mä kyllä näe tonne
Nyt näkee vähän paremmin. Ei jes, mutta nyt tuon kuplan jälkeen. Ei hitto, se tuo kyllä niin paljon väkeä, että... Nyt tuon jälkeen. Enää saa enää sammu. Voi kettu, nyt mä tein tyhmästi. No enpä tehnyt. Päätin sitä vielä suhahtamaan välistä. No, meillähän on ohittu. Oikeastaan taas tietää, missä kohtaa mä oon menossa. Eikä sitten tosta oikeelle. Liikenneympyrästä kääntyy vasemmalle. Kipiäpäs nyt siitä yli. No siellä tulee toinen. Varmaan on vielä tarpeeksi, joten tuosta seuraavasta. No, tämähän näin tuo kylkeen taas. Taas siis kartasta. Muuten on ihan väärä suunta. Oi vittu. Fail. No, on jo hyvä noin kamat on, mutta oi perkele.